tänään me tehdään Artun kanssa My Day. No meillä kävi semmonen pieni virhe tässä aluksi, että me aloitettiin se ihan aamulla heräämisen jälkeen. Meillä kävi sille, että me kuvattiin tää silleen pystysuorassa tää video. Ja me täyttiin, että tämähän näyttää ihan hirveältä tubessa. Niin, meillä meni aika paljon uusiksi. Mut kello on nyt vasta yksi. Me voidaan aloittaa tää My Day tästä kohtaa. Joten me ollaan just syöty aamupala. Syötiin puuroa, rahkaa ja juotiin vettä. Ja vaan juotiinko? Ei juotu mitään. No niin. Ja tässä on sitten Morris, sekin haluaa päästä maideihin. No sorry. No sorry. No niin, mutta me varmaan mennään nyt trampalle. Vähän aloittamaan päivä trampalla. Pelle trampallelle, pelle. Morris, jos sä nyt kuuntele mun ohjeita, niin sä et pääse tähän maideihin. Et pääse tähän maideihin. Mitä se tekee? No niin, me mennään nyt trampalle. Siis menossa trampalle. Miksi toi Morris seuraa, kun kaartuu? Se on mun kala. Et sä Morris pääse trampalle. Se voit odottaa ja katsoa sit ikkunasta. Se pelkää, jos se pelkää. No. Morris. 360 non-scopes. Täällä ei näe mitään, täällä on niin kirkasta. Mites tässä nyt kiinnitetään tää Moriksen nauha? Kiinnitässä se sillä. Saik. No niin, sit sulje vaan se ovi. Ennä. Ja siis mun friendi on pieni backeri. Se on siis vielä alkutekijöissä. Mä voisin kokeilla myös. Ehkä vähän nopeammin taakse. Onko se paussi? Ei. Aijaa. Pilvi. No sitten, no me yritetään vielä. Nyt se oli jo vähän parempi. Pariteltiin hetki aikaa sitä backeriä, niin mä osaan sen vähän paremmin. Jarttukin oppi. Joo, mäkin ihan ajattelin sitä enemmän. Oo. Nyt lähtee... Backbeat kamera on! Älä! Tää sit varmaan näyttää ihan hirveältä, kun tää tärisee niin paljon. Eli backbeat kamera on! Au! Kaartoi näytti pelottavalta. Siis se tuntui pelottavalta. Saik! Jaa. Nois. Päkki join saa. No mun henkka on 9. Laskekaa. Näin, tuli sisäänpäin. Joo. Läisimme liikaa tuonne toiselle puolelle. Fem. No, mut nyt tuo ulkona alkoi sataa ihan kunnolla. Tästä ei nyt kauhean selvästi näy. Mut alko sataa jo. Toivottavasti että se nyt se sade loppuu tässä. Opin just uuden tempun. Kuinka tosi vähän? Ai sataa ihan kunnolla. Tässä on Pokemon Gold. Morris. No moi. Niin, onks vähän tylsää kuin alku sataa. Magnus! Tule! Nyt tässä on kunnon kissa paradise. Meillä on täällä lounas. Mitä tää on? Makaronia ja
tonnikalaa. Ihan hyvän näköistä. Sade loppu just. Voitais taas kohta mennä rampalle, mutta eikä me käydään kohta katsomassa. Eikä Arttu käy taluttaa sen koirat. Sitten me käydään kattoo, kun me jatketaan pelaamista ja sitten käydään kattoo, onko S-Market auki. Taas kaikille. Mä oon nyt menossa taluttaa tuon Artun koiria Artun kanssa. Mä en yhtään näe mun omaa naamaa, kun täällä on niin kirkasta. Sade just loppui ja... Joo, käydään samaa tsekkaa, onko S-Market avautunut, kun siihen Alepan kohdalle tuli uusi kauppa. Siinä tuli toi S-Market. Mut joo. Sitten me tullaan takaisin meille ja pelataan. Eli siis tässä ollaan just taluttamassa koiria. Voi mitä armaas. Karvanen nakki narun päässä. Atturi! No. Terve! Ui, mitä vitsi? Boom! Isn't that amazing? Eli nolla kerros. Daddy! Hei, mikä itse noi on? Hissilai. Eli siis me ollaan nyt tuota pelaamassa pleikalla. Me pelataan pleikalla Artun kanssa vähän Pro Forcea. Mä en pysty samalla kädellä kuvata ja liikuttaa, joten mä en nyt kauan jaksa kuvata tässä, mut joo, pelaillaan täällä. Kato mitä tyhmät tehdään sitä. Mä en mene tolleen portaita ylös. Näin. No, katsotaan. Miten seuraavaksi? Just Cause 3:ssa vedetään tämmönen easter egg, tämmönen soap car challenge. Tossa. Oho, käänny, sille se näkyy. Soap car. Tossa Oops. Se on. Se on siis erittäin haurasta. Mitä? Oi, shh, näin. Tyssä kaasuttaa. Mistä me päästään sinne rampille? Ei tässä nyt niin kova oo. No, mut kato. Kyllä tää tästä kiihtyy. Kohta mua saa äiti sanoa huutaa, että pitää tulla. Tai pitää lopettaa. No, varmaan rampa. Aiku mä lähetän sinne kauppaan. Aiku aini. Tää on ihan siisti. Tää on kyllä aika vaikeeta. Tää on ihan sairaan vaikeeta ohjata. Älä huija. Ei! Oh god! Vitsi, mä harvittaa nyt se ramppi. Ei kun se on siellä. Tässä tulee toinen ramppi kyllä. Oh, Schneider. Sai pua kuplulla kauppias. Oh god. Mitä? Se meni sitten. Eikö ei mennytkään? Se oli vaan värejä. Olipa tyhmä hyppi. Ei kuvaa, katso, keskity Arttu siihen. Se osoittaa ihan mihin sattuu. Sut namas nimummus. Oo! Oh. Tää on ihan tajuttoman siisti. Tää ilman laatu erittäin huono. Sanoisin, että pientä matala painetta vähän auton muotoon saattaa vaikuttaa. Ei päästä ihan niin kovaa kuin pyydettiin lentoluvalta. Ja täältä se tuntuu, kun... Ei mennyt. Hei, kato, ei mennyt edes mäskäksi. Paitsi tää jätä juuri. Miksi et sä ajattu kuvaa? Etkö saa kuvaa? Eli siis jos ihan rehellisiä ollaan, niin mä oon ollut harrastanut tällaista trampoliinipomppimista ja hyppimistä ja temppuilua oli niinku 3 vuotta sille Artun opetuksella. Me ollaan harjoitettu paljon settejä ja temppuja, Artu opettaa mua kaikessa. Niin me voidaan ottaa pientä tämmöstä stunttisettiä nyt tähän. Tai tähän vähän loppupuolelle tätä videoa.
Jatka. No niin. Jatka. Mitä vitsi? Eli nyt me ollaan siis menossa, tai no itse asiassa Arttu metsästää Pokemonia, en mä nyt jaksa. Okei, kyllä mä äsken taisteltiin tossa Gymillä, kun se oli Ogelin kirkko just versi. Siinä on Gymi. Niin me ollaan nyt menossa pikkupekkausta tai jotain purtavaa, ja sitten me varmaan vielä mennään, ui sakli, takas rampalle. Koska ei oikein mitään muutakaan tekemistä. Mut joo. Tässä kävellään näin. Arttu, siellä. Sano jotain hauskaa, please. Arttu. Arttu oikein, Arttu. Ei, se on hauras. Se on varmaan, se on tosi, tosi hauras. Hunting for the best Pokemon in the world, by. Isoin pyörätys, mitä on tehty, on 2000 selkeä. Täällä kaupassa. Me ei mennä naueta. Se olisi saanut turpaan se vehje. No ei nyt sentään. Heti luulit, Arttu. Heti luulit. Ostetaan vähän banaania. Mitä sä sanoit? Banaani koval peille. Banaani. Mitä sä sanoit? En mä tiedä. Nami. Palomies. Palomies. Oi missä mun palomies. Mun vlogit on näköjään ihan surkee. Mä vaan niinku kuvaan jotain ES-kökkä silleen. Jos on jumalteni juoma. Täällä on kaikkea makeeta. No ei kun suosta. Arttu, kato tänne. No niin. Marabu. Thumbnailin aika. Thumbnailin aika. Pokemon ei nyt täältä kaupasta. Löytyykö? Oh. Oi, mitä järkeä, että täällä on vieläkin jotain vappukamaa niin oikeesti. Arttu! Elämää Artun kanssa. Mulla on MLG-kengät. Tii pikkupekasta ulos ja arvaa mitä ostin. Tän. Ai! No oikein, me ei ostettu sen takia paljon mitään, koska me täyttiin, että meillähän on R:n hodaripassit täynnä. Jos sä ostat sä hodarin 5 kertaa, niin sä saat yhden ilmaisen hodarin. Ja me ollaan nyt menossa sinne. Ja olisiko mun pitänyt tässä niinku kertoa niitä kellonaikoja koko ajan? Kello on 12:30. Et niinku, kello olisi niinku nyt 7, niinku se onkin tässä. Tässä on 7. Josko varmaan... Itse ei oo. Onhan! Minuutti yli. Tällaiset on kummallakin, mulla ja Artulla. Tällaiset saadaan ilmaiset hodarit, kato. Siinä se R häämöttääkin. Boom. Boom, hodari. Siinä se sitten on. Ilmaiset hodarit. Otin tosta jo haukun. Hyvää ruokahalua. Sun isä varmaan. Sobro. Oikeesti. Nyt on Pokemon. Nice. No niin, me syötiin ne hodarit. Nyt meillä on kauhean jano. Me on pakko käydä ostaa R:ltä monta. Oota, ei mennä vielä. Monta Devitsis. Mulla tässä. Boom. Ai miten ei ollut excellent? No niin. Mä menin jo kauppaan. Säkin voisit saada sen.
Niin voisi. Tämä monttu on niin hyvä. Luulet nyt jotenkin ihan ihmeelliseltä. Arttu. Where are you going, bro? Ole hyvä. Kaivamistotarvikkeita saa ottaa. No katsotaan mitä siellä on. Ai saakeli. Mä puristin just mun nänniä tuolla monttupullolla. Okei, toi mitä? Arttu, sä sanoit, että täällä ei oo mitään. Damn. Ja mihin se nyt lähti? Ai, se on tuolla. Arttu, sä sanoit, että siellä ei oo mitään. Siellä on luonnosta kummatkin. Slow, bro. Se Pokemoni. Se. Joo, ja saatiin se. Mut on ihmeellistä, että mulla ei oo vielä slow Pokemon, sit mulla on niinku slow bro. Mulla on nyt 990 jotain. Joo, ja kun Arttu on yhden levelin parempi, niin se sai niin hemmetin paljon paremman Pokemonin. Se sai jotain 900 slow bro, ja mä sain jotain 200. Et niissä on ihan pieni ero, kun mä oon 16 ja Arttu 17. Mut mulla alkaa nyt akku loppuun, niin meidän pitää alkaa siirtyä meidän kotiin kohti. Näytäks mä sen Pokemonin teille? Ei tarvi. No mä näytän. No näytä vaan. Se on tossa. Ei kyllä mitään näy. Ei näy yhtään mitään. Pystytkö sä... No mä menen tähän varjoon, niin se ehkä näkyy. Siinä slow bro. Ei sitä pystyy liikuttaa. Se on ihan aito. Vai pystyykö? Joo. Ai sä videoit? No siinä tapauksessa. Niin mä opin taas ihan uuden 180, backi 180. Se oli ihan omanlainen. Se oli ihan erikoinen. Arttu. Oota. Tänne ihan erikoinen. Arttu. Noniin. Se oli ihan omanlainen. Se on ne. No väärä. 180. Sori. Niin se on sitten tällainen. Ai. Se on ihan omanlainen. Arttu, kuvaatko se vieläkin? Kuvaan. Oikeasti! No. Mä haluan näyttää teille, kuinka mun kissa tuttelee voice-komendeja. Tuolla te näette ehkä yhden. Joo, näette sen. Tai sä näet sen. Tuskin sä katot sitä monikossa siellä, jos sä katot tätä. Tuskin sä et tiedä, miten mä puhuin, jos sä katot. Ja siinä on sitten toinen. Eka käytämme tämän rauhallisemman ja vanhemman Magnuksen. Joo, Magnus, sano jotain kamera, sano, Magnus, sano jotain, Magnus, sano jotain, no ei sitten, kello on muuten nyt jotain, vähän vaille 8, tästä yritetään saada tämä yhdellä kädellä auki tätä naru, miten sä oot Magnus mennyt tällaiseen solmuun, no niin, mä käännän hetkeksi tämän kameran, oho, jopa se meni huonosti. No niin. Nyt se kissa totteli mua. No niin Magnus, menepä ovelle. Mene ovelle. Ja sinä oot kiltti myös. Magnus, morjes. Magnus, menethän ovelle. Morris, ei sieltä. Morris. Se on kevyt, ei mua satu. Okei, en mä puhu mitään murretta. Mut siellä, kato miten kiltisti ne venaa. Pois kommentti. Noni, Magnus. Se on kysymys. Oh, yeah. On se sitkeä kaveri. Eli tässä tuli sitten tämmönen pieni tauko. Mutta toi Arttu lähti just kotiin ja mä ollaan vähän niinku päättelemään tämän videon tähän kohtaan, että tällainen oli sitten mun päivä. Et toivottavasti tykkäsitte ja näitä varmaan tulee jossain kohtaa lisää, että ei ollut varmaan ainoa My Day-video. Mut joo, toivottavasti tykkäsitte. Muistakaa painaa tykkäysnappia ja ehdottakaa kommenteissa, mitä videoita te haluatte lisää. Ja vielä kerran kiitos paljon ja moikka!